Tervehdys, mun nimi on Tomme ja tällä videolla juhlitaan 2000 tilaajaa, minkä on nyt onnistunut 5 vuoden aikana saamaan tälle kanavalle. Niin kiitoksia erittäin paljon kaikille tilaajille, kaikille ketkä on kommentoinut, tykännyt videoita. Kiitoksia oikein paljon on otettu ja erityisesti kommentit on semmosia, mitkä niin kuin lämmittää sydäntä ja oikeastaan ne on se syy, minkä takia näitä videoita nyt sitten tuleekin tehtyä, koska kommentti kertoo, että joku on oikeasti ollut sitten kiinnostunut, kun on halunnut kommentoidakin. Mutta tosissaan tuossa kuukausi sitten videolla sanoin, että tehdään tämmönen Q&A, kysytään ja vastataan video tähän näin. Ei nyt hirveästi tullut kysymyksiä, mutta 5 henkilöltä tuli kysymyksiä, mikä on nyt sitten 5 vuotta YouTubessa täällä näin, niin sehän on vähän niin kuin kysymys per vuosi. No kysymyksiä oli vähän enemmän kuin 5. Mutta tätä 5 vuotta YouTubessahan mä juhlin myös mun tuolta Questions Contest kisailukysymykset videoilla. Eli niin vinyyleiltä katsoo hyviä kysymyksiä ja vastailee niihin. Tuolla mulla on muutamia näkyykin semmosia, mitä mä jätin sitten pois. On Rockabilly Rules OK. Sitten olisi ollut VDM:n Democracy ja sitten tietenkin Mahoneitsyt vitustakos näistä tietää. Tai tuolla Fuck Party-levyllähän on. Mikä mun päässä nykii? Se on kyllä semmoinen kysymys, että sitähän tässä nyt voisikin sitten pohdiskella. Mutta hei, katsojien kysymykseen on aika mennä. Pahoittelen, että tässä on nyt kauan mennyt näiden kanssa, mutta tämmöistä välillä on. Niin mennään näihin ja yritetään nyt sitten olla rehellinen ja asiallinen kysymysten kanssa. Olli Koponen kysyy, että tee lista 10 kalleinta ostamasi levyä, siis paljonko olet itse maksanut. No onneksi toi oli pikemminkin kehoitus kuin kysymys. Mutta hei, tosi hyvä idea kyllä, olisi tollanen video. Ja niin otetaan tähän tämmönen itsenäisyyspäivän mellakka EP, eikä ne levyt, mitä mä nyt on, mistä mä oon eniten maksanut, niin on siis kyllä kotimaisia näitä 80-luvut hardcore-levyjä, ja nimenomaan valtaosa niistä on EP-levyjä, että tää olisi varmaan siellä joku sija 10-9, siellä olikaan tää joku 150 vai mitähän mä tästä maksoin, niin niistä lähti sitten ylöspäin aina semmoisiin summiin, mitä nyt en nyt tähän kohtaan ihan kehtaa välttämättä sanokaan, mutta paljon on niistä levyistä maksettu, kyllä. Tää on tätä keräilyä tää tämmönen homma ja monta levyä kyllä vielä puuttuukin ja useitakin semmoisia, missä on niinku tyyliin 500 yli hintapyydöt, mutta kyllä mä nyt alkanut viime aikoina miettiä, että onkohan tässä nyt mitään järkeä. Mut hei, jos kohilleen sattuu ja lompuukussa on tilaa, niin sitä saattaa vaikka riemastua ostamaan. Sitten seuraavana oli Jannetse kysyi, mitäs mieltä Tommi on nyrkkitappelun ja häiriköiden uudesta levyistä. Nämä molemmat levyt oli itse asiassa tainnut juuri silloin tulla ulos, kun mä sen videon laitoin. Ja nyrkkitappelu onkin silleen itselleen tuttu bändi, että mulla on nämä 2 sinkkuu. Life vetää mua feissiin, mä vihaan somea ja tää oli kyllä todella hilpeä hyvä sinkku, mitä mukavaa oli laulaa mukana ja jotenkin nämä sanotukset, mä en paina tykkää nappia, mä en kaipaa yhtään nappia, mä vihaan somea. Tää niinku osuu ja uppos välillä niihin fiiliksiin, mitä itselläänkin on. Ja sitten sitä seuraava sinkku, missä on tää Pariskunnat ja Taksilla Pittiin. Ja varsinkin se Taksilla Pittiin biisi oli semmonen, niinku, mikä niinku toimi. Todella riemukas biisi. Mutta sen jälkeen se seuraava EP, siinä oli 4 biisiä, niin siinä oli mun mielestä enää 1 hyvä biisi. En oo sitä viittinyt sitten ostaa. Ja nyt sitten heiltä tuli tää uusi levy ja pahoittelen, jos siitä kavasti tykätään, mutta mun mielestä se on vaan niin kuin lähinnä rasittava se levy. Että kaikki biisit on semmosia niinku singalong tyyppisiä biisejä ja sitten semmoista jotenkin semmoinen alkoholimyönteisyys, mikä niissä biiseissä jotenkin sitten kumpuaa siellä, niin tai ainakin semmoinen fiilis mulle tulee, niin mä en jaksa. Mä oon enemmän sitten niissä alkoholihenkisissä biiseissä, niin mä oon siellä Mahoneitsyt linjalla, semmoisella rappiotyyppisellä linjalla kuin semmoisella
hurmosenkisellä linjalla, mutta kuulemma kova livebändi on, en sitä väitä vastaan, mutta en innostunut. Noin kaksi sinkkuu nyt saa luvan riittää mulle. Sitten toinen oli Häiriköt, mikä on myös sellainen bändi, mikä mä oon kyllä tiennyt pitkään, mutta oikeastaan tämä uusi levy on ensimmäinen, minkä mä kuuntelin läpi, ja sitten se kuuluu tähän Ramopunk genreen, tai ainakin sieltä on niinku lähtöisin, ja sehän on itselleen tärkeä genre nimenomaan. Ne Luumäet oli mulle silloin 89-luvun taitteessa, niin ehkä se kovin bändi koskaan. Mutta kyllä mä niinku muistan, kun silloin tuli niitä Pojat ja muit semmosia, niin mä en oikein niistä sit koskaan innostunut sitten, että mulle oli se Luumäet oli vaan niin kova juttu. Mä kuuntelin tuolta Punk-museon nämä Ramopunk erikoislähetykset, molemmat niistä kuuntelin, kun mä oon lenkillä käynyt, ja en vaan innostu sitä. En mä tiedä, ehkä se johtuu, että mä en ole nuori enää, niin se ei niinku sillä tavalla käy korvaan. Sama juttu, mä tää Häiriköitä kuuntelin, niin siis periaatteessa ihan ok soitettua punkrockia, Ramones-henkistä punkrockia vähän, mutta ei se nyt oikein tehnyt muuhun vaikutusta. Et Jannetselle, sori vaan, nää ei ollut mun juttuja sitten. Sitten jatkuu vähän niin kuin samalla henkisesti, niin ADHD Ilkka kysyy, että millainen Ramones-kokoelma sinulla on? Ja suosikkeja KO-yhtiöiltä. Tämä voi olla kyllä aikamoinen niin kuin yllätys, mutta mulla ei joku nämä Ramonesilta, nämä CD ja näistäkin yksi on DVD. Mulla oli joskus semmoinen 3 CD:n kokoelma, mitä mä autossa paljon kuuntelin, mutta se on nyt kadonnut jonnekin. En tiedä mitä sille on käynyt. Ja kyllähän mä toki olin ennen niin kuin Luumäki ja tietoinen Ramonesista ja näistä Blitzkrieg Pop ja tämmöisistä, mitkä on siis kaikki ihan huipputekeleitä, huippubiisejä. Mutta mun englanninkielen taito on aina ollut niin heikko, eikä se nyt vieläkään mikään huippu on, niin suomenkielinen musiikki on ollut mulle se juttu. Ainoastaan niin kuin thrash metallit on se niin kuin englanninkielinen osuus. Niin suomenkielinen musa on ollut se juttu, että mulle ne Luumäet on 5/5 ja Ramones ei ole sitten niin siitä kuin puolet niin kuin meikäläiselle. Mutta kyllähän mä nyt kattelin tätä Ramonesin eka levy, mistä mulla on tämmönen Kirppikseltä ostettu CD, niin kyllä kun tätä biisilistaa katsoo, niin onhan nää niinku kovia biisejä. Blitzkrieg Pop, Judy is a Punk, I Wanna Be Your Boyfriend. Siinä oli ainakin jotakin niitä mun suosikkibiisejä. Sitä Road to Ruin, I Wanna Be Sedated. Voisi olla tältä levyltä se suosikkibiisi. Ja sitten Ramones Mania, no tää onkin kokoelma, niin tämähän on sitten pelkkää niinku kanssa A-luokan kamaa, Teenage Lobotomy, Rockaway Beats. No se on mun mielestä kyllä niitä ihan parhaita biisejä kanssa. Eikä Ramones on kyllä semmoista niinku musaa, että kun radiosta tulee, meikä dikkaa kyllä kympillä, mutta ei mä oikein näitä levyjä sit jaksanut niin hirveästi kuunnella. Sitten löytyy Rock'n'Roll High School DVD. Tämä on muuten vuodelta 1997, eli sieltä DVDn esihistoriasta Lumivision nimiseltä firmalta, mikä oli niitä Jenkeissä ensimmäisiä, mikä julkaisi DVD-levyjä. Ja ihan hauska elokuvahan tuo nyt sitten on. Mut se on meikäläiselle Luumäet on ykkönen ja Ramones ei sitten ei ole niin iso, että Sex Pistols on mulle se punkin lähtökohta, ei niin kuin Amerikan meininki. No sitten niin Marko Raumala kysyy, keräätkö koelevyvinyyleitä suosikkibändeiltäsi? Näitä koelevyjä mä oon aina välillä miettinyt, kun bändit julkaisee jonkun uuden levy, jos niillä saattaa olla niitä koelevyjä siinä alkuvaiheessa myynnissä, mutta mä oon nyt toistaiseksi niin skipannut ne ja varmaan nyt pitäydynkin sit siinä sillä linjalla, että nämä viralliset julkaisut nyt saa luvan riittää sitten. Mutta en mä tiedä, kyllähän no tavallaan on semmoinen niin kiinnostava juttu, mutta johonkin kohtaan tätä keräilyä nyt pitää kuitenkin vetää raja, että en siis kerää koelevyvinyyleitä.
Ja nyt jos yritin miettiä, niin ei mulla taida olla edes mitään koelevyjä niin kuin sattumoisinkaan tullut vastaan, mikä olisi tuolla hyllyssä. Mutta sitten vielä Larstube, eli toinen vinyylikanava. Suosittelen tilalle kanava, Larsilla on aina hyviä juttuja siellä, niin se heitti sitten tämmöisen 4 kysymyksen patterin tähän loppuun, niin otetaan nämä vielä. Niin ensimmäinen on harvinaisin levy kokoelmassa. Tätähän voisi nyt monelta kannalta lähteä miettimään, niin yritin vähän niin kuin miettiä. Mä muistelin, että Hexvesselin All Three, että tästä olisi ollut niin kuin 50 kappaleen painos tämmöisenä vihreänä levynä, mutta ei, näitäkin on 100 kappaleita. Tämä oli niin kuin bändin oma kappale, mutta eihän tämä nyt ole harvinainen, eihän näitä nyt myynnissä. Minulla oli älytön määrä erilaisia värejä, en osaa nyt sanoa. Sitten mä muistelin, että tämä Virheen EP, että tästä olisi ollut 25 kappaletta. Tämä on tämmöinen Lathekut-levy, mutta tämäkin oli nyt sitten 50 kappaleen painos. Joten ei ollut 25. Tässä muuten niin, tämä kasetti niin on paljon paremmat soundit kuin tällä Lathekatilla. Ilmeisesti tämä Lathekat jotenkin tekniikka sitten sotkee ne soundit. Nämä luulisin, mutta eikä Virhettä, jos mä haluan Power Violencea kuunnella, niin se on tuo kasetti se ratkaisu, millä mennään eteenpäin. No sitten olisi pari kappaletta tämmöisiä, mitä on 82 kappaletta tehty. No tääkin on Lathekat, eli Finnish Hardcoren tämä eka julkaisu. 82. Tähän tulee muuten olemaan numero 69, ja mähän on syntynyt vuonna 69, että hauska sattuma, nyt vasta huomasin. Mutta sekin on Lathekat, mutta tämä on sitten ihan vinylipainos, tämä Kuoleman ja Vankyysin splitti tämmöisenä limited pressinä 36/82. Mutta ettei tätäkin nyt olisi sitten tehty enemmän, mutta on tämmöisenä pakettina vaan tämä 82 kappaletta. No en sitä kyllä tarkistanut, mutta se on nyt vaan 82 kappaletta maailmanlaajuisesti saatavilla, mutta ehkä Lars tarkoitti niinku semmoista vanhaa levyä, mikä on harvinainen, niin ehkä mä nyt sitten nostan tämän Terveet kädet Rock Laahausta vastaan, että tätä nyt tehtiin 200 kappaletta, eikä näitä nyt juurikaan liiku, ja kallista levystä on kyse, niin ehkä se nyt voisi olla se harvinaisin. Mutta on vähän vaikea sanoa. Toinen kysymys sitten Larsilla on, että miksi juuri vinyyli eikä CD? No mä luulen, että se varmaan lähtee siitä tietenkin, että silloin kun oli nuori, niin oli vinyyli, ja vinyyli oli se, mitä kuunneltiin. Hankittiin vinyyleitä, totta kai kasetteja oli kanssa, mutta vinyyli oli se, mikä niin kuin jäi. Jossain vaiheessa niistä kaseteista niin kuin hankkiutui eroa, ja niistäkin oli valtaosa nauhoitettuja, niin ne mä hölmöyttäni jossain vaiheessa dumppasin. Niin se vinyyli on jäänyt. Ja totta kai vinyylissä kansitaide ja sitten ne nuoruuden levyt, mitä on, niin niihin on semmoinen niin kuin fyysinen kiintymys sitten. Niin vinyylit on sitä varten, mutta jos ihan rehellisiä ollaan, niin kyllähän kuunteluteknisesti niin CD on paljon käyttökelpoisempi. Ja nyt mä kuuntelen paljon kyllä CDtä täällä työhuoneessa, enimmäkseen itse asiassa kuuntelen CDtä tai sitten kasetteja. Mulla ei ole mitään CDtä vastaan. Ja nyt tämä hintaproblematiikka tällä hetkellä, että jos uudet vinyylit on 30 tai päälle ja CDn saat sitten niin kuin alle 15 €, niin se usein sitten saattaa kääntyä siihen CDn puoleen. Harmillisesti CDtkin alkaa olla kirppiksiltä kadonnut, ettei enää löydä tommosia Ramones-CDtä 1,50, 2 €, 3 € kappale sieltä, niin kuin noikin kaikki oli, lukuun ottamatta sitä Rock'n'Roll High Schoolia. Paras kirppislöytö. Tämäkin oli oikeastaan semmoinen, mitä piti alkaa niin kuin ihan oikeasti pohtimaan. Parasta kirppislöytöä. Mä lähdin niin kuin kuunteluteknisesti semmoinen, mitä on sitten tullut kuunneltua tosi paljon, niin Death Angelin Ultraviolence, eli 80-luvun alun nuorison tekemää thrash metallia. Tämä on äärimmäisen kova levy kyllä. Niin tätä on tullut paljon kuunneltua. Tämä ei ollut ihan kirppishintainen, mutta kirppikseltä kuitenkin, ja olisiko tämä ollut 18 €. Niin se on niin sellainen toinen, mikä silloin kun kirppiksi lähti nyt tässä kunnolla kiertämään, niin oli iloinen yllätys tietenkin oli saada tämä Eddie Cochranin eka levy, koska tämä oli
ensimmäinen levy, minkä mä koskaan omilla rahoillani ostin, niin saada tää takaisin. Et siinä mielessä mä annan tälle niin kuin paljon arvoa ja onhan tää ihan huippukokoelma. Mut sit jos Lars tarkoitit, että halvalla löytyy jotakin, mikä osoittautuu arvokkaaksi, niin en mä oo semmosia kyllä löytänyt. Mut iskelmälevy saattaa niinku löydellä niin tyyliin eurolla 2, mitkä sitten Discogsin mukaan siellä 20 tai jopa päälle hintaluokassa, niin kuin joku tää Danin, olikohan tää 69 kokoelma, missä on näitä single-biisejä kerätty, hyvä levy, niin tää oli Mikkelissä eurolla. Tän tyyppisiä levyjä sitten. Ja viimeisenä on sitten Paras kirppis. Tämäkin on kanssa vähän semmonen mielenkiintoinen kysymys. Nämä, mitä täällä Helsingissä käy aika usein läpi, niin ei ne nyt ole, niitä kyllä voi sanoa parhaaksi, mutta kun menee maakuntiin, niin siellähän on kokonaan uudenlainen valikoima, missä voi löytyä monenlaisia juttuja. Niin mä voisin melkein sanoa, että toi Turun Manhattan on ollut kyllä parhaita, että siellä on tietenkin ne ammattimyyjien pöydät, mutta sitten siellä on ollut kyllä paljon semmoisia yksityisten ihmisiä pöytiä, mistä on tehnyt löytöjä, esimerkiksi toi Eddie Cochran oli sieltä. Mutta nyt en ole taas pari vuoteen Turun suunnalla käynyt, niin en osaa sanoa mikä tilanne siellä on, että eihän tot kirppiksiltä nyt enää sen kummempia löytöjä tee, mutta joka tapauksessa tää oli nyt mun 2000 tilaajaa juhlavideo, mitään juhlajuomia mulla ei ole tässä näin, mutta kysymyksiin on nyt vastattu niin hyvin kuin mä rehellisesti osasin vastata ja jatketaan tulevien videoiden merkeissä, että lähiaikoina pohjasakan ja aivoproteesin haastattelua ainakin tulossa ja montakin muuta ideaa on, mutta katsotaan miten aika riittää ja hei, vappu ensi viikolla, hyvää sellaista, näin jo etukäteen. Moikka, nähdäänpä taas. Heippa, video kesken. Niin